Il de pelado, la cola. Es una casa sentía sota el un de tosse. Tanto yo va a anar tot ese vetta i sap tallot. Limpia molt tu, si sap d'èxit. Tan hora de posta m'ha vida que fer l'acte. Tulee niin painavaa sitten siitä lumesta, että sitä ei saa mihinkään päin. Ja tuo vielä on kuiva. Tämä näkyy lämpötila laskeva. Tämä nouseva. Mutta se nyt menee, ja kuitenkin. Ilma lämpii. Ensi viikollehan tuo näytti 10 astetta parunnalla. Puolen viikon tiennolla. Saa nähdä. Lämpiäkö niin paljon?
kun lumi on, niin se menee tuota amppajien välistä se. Eikä jos murske, niin se ei lähde kaikki matkaan. Vähän jää kuitenkin tuo. Paljon mukavampi haa on. Ei rouki sille.
pärjää siinä. Kaveri ajia nuo tiet sitten tuntuu. Mä otan tästä tänään.
sitä tulipalaa kanssa. Mä ajattelin, että lähtee pakkoja. Laahukset jäpi sinne. Ensi kyllä ensimmäinen kerta olisi. Mikä viime. Thank you.
tarkenemaan. Nyt itse pitäisi heittää takkia pois. Thank you.
kylmä tulee ottaa pois sieltä. Ja vähän tosiaan se on, että kun jää laittaa sulla nokasaan tuosta, niin... Nauhalla viemässä tuonne muualle sitä sitten. Sulakko on tuonne me. Ja nyt hyvä, kun ne sopattu kiinni.